Tervepä terve, otappa hyvä asento ja jälleen kerran rentoudu meikäläisen kanssa. Tai pistäkää minut paiskimaan hommia, nimittäin pelaamaan Mario Wonderia. Te voitte nauttia pelaamisesta ja syödä siitä vaikka samalla tai opiskella tai mitä teettekään. Mä nyt varsinaisesti sanoisin, että mun ääni on välttämättä kaikista kivointa opiskeluiden ohessa kuunneltavaa. Tosi yllättävän paljon mä saan palautetta siitä, että Joona, sulla on tosi kiva ja rauhoittava ääni. Ja mä aina ollut vähän silleen, mä en ole koskaan kokenut, että mun ääni olisi varsinaisesti mitenkään niinku terapeuttinen tai silleen. Mut yllättäen ei se ehkä ikinä itsestään tunnu siltä. Mä veikkaan, että mies, jolla on kaikista paras radioääni, ei myöskään pitäisi omaa ääntään parhaana radioääninä tai jotain. Mut joo, toki jos pidätte äänestä ja sillä lailla, niin ehkä tää voi silloin antaa teille vaikka opiskeluihin jotain rauhoitusta tai sellaista. Tärkeintä, että teillä on mukavaa siellä. Ja Mariolla ei ainakaan tällä hetkellä järin mukavaa. Voitko kuvitella, miltä toi haisisi, jos joutuisi menemään tuollaisessa mädässä? Meidän pitää saada tää lima pois tietä, niin me saadaan tuolta haettua toi kymppikolikko. Joo, voisin kuvitella, että tää ei voi olla kovin niinku hyvän tuoksuista varsinaisesti. Mä tykkään kovasti tämän pelin tästä underground-musiikista. Sitten täällä on kupla. Ja sieltä saadaan vähän kolikoita ja sen sellaista. Ja oletan, että täällä on jotain, jos sinne mennään, ja näin olikin. Mitä me täältä löydämme? Täällä on mätäpaiseita, mitä täytyy tuhota, ja kun kaikki mätäpaiset on tuhottu, meidät palkitaan 10 purppurakolikolla. Hyvä. Sieltä tallennuspaikka. Jos tosissaan hyvin käy, niin me saatetaan tässä videossa päästä jo läpi tää maa. Ah, kattokaas tuota. Tää on nyt sellainen vastakkainen. Elikkä se murskaakin alhaalta ylöspäin. Hei, olin kattovina, että tuolla taitaa olla reitti. Ja reittihän se onkin. Olisiko tuolla vielä ylempänä ollut jotain? Siellä on vieläkin jotain. Tuonne me ei kyllä tulla valitettavasti pääsemään. Onpa ärsyttävää. Mitähän siellä olisi mahtanut olla? Ettei täällä olisi kuitenkin jotain. Hetkinen. Voitaisko me hyödyntää tuota? En mä usko. Siellä oli kyllä jotain jännittävää. Aina vähän vaivaa jättää tällainen salaisuuspaikka. Mutta jos te omistatte pelin, te voitte mennä tutkimaan sitä paikkaa. Nyt tää kyllä kovasti haiskahtaa siltä, että täällä olisi pitänyt olla joku Wonder-homma. Ihan varmasti. Me tullaan pääsemään tää kenttä läpi ilman, että me saatiin Wonder seedia siitä Wonder Flower-jutusta. Vitsi, kun menee koko ajan seedit ja flowerit sekaan. Eli se sitten on täällä. Ei täällä kyllä vaan kymppikolikko. Meillä on jo kaikki kymppikolikot. Siellä oli putki. Tuollakin alhaalla ihan saletisti olisi jotain. Jep. No, ei voi mitään. Välillä jää löytämättä. Tehdään tuommoinen taktinen, niin päästään tähän lipputangon kärkeen. Joo, harmin paikka. Välillä jää tosiaan saatua noi Wonderflowerit. Me ei saatu yhtäkään Wonderseedia, niinkö? Me ei edes päästy kenttää läpi. Takaisin siis. No siinähän se tuhannen kukka olikin. Kysymysmerkki blogissa. Aivan totta! Tähän tekee järkeä, että tää on täällä, koska tällä päästään menemään katoissa ja seinissä ja kaikkeen. Ja tän avulla meidän pitäisi myöskin päästä sinne salaiseen loppuun. Ai, katsokaa tätä. Tän avulla on tosi helppo mennä täällä. Ei! Mitä menin just sanomaan? Kun se, mitä minä vaan yritin tehdä, oli mennäisin taas kuolla samalla lailla. Minä halusin täältä mennä.
aivan sairaan kiva. Me voidaan yhä tuhota kuitenkin noita blokeja ihan tavallisen tapaa hyppäämällä tuolta. Ei! Nyt me ollaan pienempi limanuljaska. Apua! Jotenkin tosi epävarma olin tuohon mennessä. Tuossa on Wonderseed, joo, mutta... Hehe! Tää oli ehkä tähän asti yksi kivoimpia salapaikkoja. Ja nyt vasta me mennään tuohon, koska muuten me oltais menetetty se saman tien. Noniin. Nyt musta tuntuu, että peli saattaa päästää meidät läpi tästä kentästä. Ja me voidaan mennä täältä jälleen kerran. Noniin. Ja täällä oli nyt viimeinkin tällainen Poplin äijä. Noniin. Välillä näköjään voi tulla tällainenkin kenttä vastaan, että se joutuu kahdesti vetämään. Että jos sä missaat jotain tärkeetä, niin sit se täytyy mennä hakemaan. Muuten ei pääse etenemään leikissä. Aika jännä. Ei ollut vielä toistaiseksi tällaista kohtaa. Ainakaan ei olla huomattu, että olisi. Jahas. Oh, that's right. Okei, kiitos. Nää äijät haluaa antaa meille terveyttä. Oi, kattokaas tätä! Grappling vine! Kouramekaniikka. No, nyt päästään kourailemaan. Elikkä tällä me tullaan kaapimaan seinistä kiinni. Ja päästään sitten uusiin sfääreihin. Oikein kiva mekaniikka. Sen ympärillehän voisi vaikka pelin kehittää. Ja sieltä kiinni. Noin. Sitten näköjään limaankin saada otettua ote. Näin. Sitten me halutaan tuonne päästä. Ja hoplaa. Ja tänne. Joo, noin. Nyt tänne aivan speedheroniksi. Kiva mekaniikka, kuten sanottua. Oi, näköisellä saa otettua myös lipputangoista kiinni. Toi on siisti. Hauskaa. Ja sieltä vihreä Wonderseed. Joo, mä oon pelannut kerran jo läpi tämän pelin 100%, mutta ei sitä jotenkin ekalla pelukerralla vielä jää niin mieleen kentät, että sen takia tulee aina jotain pieniä detailejä yllätyksen, niin kuin vaikka toi, että lipputangosta sai kiinni. Se on tavallaan hirveä ajatus vaan siinä määrin, että musta tuntuu, että pienenä, kun mä pelasin tätä pelejä, niin mä ekalla kerralla aina muistin kaiken saman tien. Kaikki salapaikat ja vastaavaa. Mut enää ei samalla tavalla kyllä muista noita juttuja kuin silloin. Kattokaa tuota! Se on tollanen vauvatvomppi. Ne menee vaan painovoiman voimasta tuolla. Raukat. Me tullaan varmasti näkemään niitä vielä lisää. Ai niin, näitä ei saa hakattua tuolla lailla. Ui, että. Siellä se vaavi on. Kattokaa, mikä säälittävä kiire, kun se itkeekin. Jotenkin yhtä aikaa tosi karmiva, mutta samalla tosi symppis. Arvelinkin, että siellä täytyy olla jotain. Koska kolikoilla monesti kerrotaan vähän, että hei pelaaja, tulepas tänne päin. Ja jälleen kerran sieltä löytyy sitten lopulta jotain jännittävää. Sieltä tulee jälleen kerran platformit. Nää on kans hauska lisä. Todellakin näkisi, että noita tultais hyödyntämään myös muissa Mario-peleissä. Kuten tuossa kohdassa olisi voinut hyödyntää, mutta me nyt mentiin seinähypyn turvin. Meillä on tosiaan tää patke vieläkin, mutta mä en tykkää vaihella sitä ihan hirveästi. Tää on yksi mun lemppari tätä kyykkyhomma, koska sitä pystyy hyödyntämään jossain tietyssä kohdissa. Mä en halua mitään sellaista, joka voi olla tavallaan, tiettäkö, liian sekaava. Muun muassa se on aika kokonaisvaltainen kuitenkin se grappling hookki. En oo sitä siksi nyt halunnut ottaa.
Ah, okei, toi ei pääse liikkumaan tosta pidemmälle. No, ja täällä on ovi. Tää on kans todellakin uniikinlainen kenttä, vaan sen takia, että nää tuo tosi paljon tähän. Mahtava toi ääni. Okei, ja täällä meillä on taas jälleen kerran tällainen muumio edessä. Jaha. Aa. Ei! Anteeksi, vauvat! Tää peli on hirveä. Vähemmästäkin itkettää, kun tietää, että kuolema tulossa. Ei! Se ei kuollutkaan. Ei! Tuonne oveen olisi päässyt tuolla. Siellä olisi ollut varmasti joku kiva siikretti. No se jäi nyt saamatta. Mutta lipputangon kärkiä jäi myös saamatta. Hää? Kävikö taas tää, että me ei saatu yhtäkään Wonderseedia? Voihan kurjuus. Tästä ei nyt tapa ainakaan saa tulla. Tosin tällä kertaa on hyvin selkeä, minne meidän piti mennä. Nimittäin tuolla oli toi ovi, jonka päälle me päästään matkustamaan tää vaueliinin päälle. Sen täytyy olla se, mihin tässä vihjattiin. Jep, siellä näkyy Wonderflower. Apua, lähteekö toi karkuun meitä? Noni, ja mikäs on erikoisuus? Aa! Okei, tää on todella liukasta. Tää on kiva. Mutta tarkkana saa taas jälleen kerran kyllä. Oh, täällä on vielä vauvojakin jäljellä. Siellä se on! Ai se on jäänyt heilumaan tuohon. Noin. Vähän lyhkäinen Wonderi, mutta tosi kiva Wonderi. Jahas. No surffa taas sitten sinunkin päälle. Oi ei. Toi on aivan liian väärin, että me tapetaan noin vauveliin. Miten Twombit parittelee keskenään? Kai ne vaan toistensa päälle menee ja murskaa. Niin yleensä nisäkkäät toimii. No, nyt me päästään eteenpäin. Katsotaan minne tää avaa reitin. Näköjään vasuriin. Putki. Okei. Okay. Jaa, niin me mennään syvemmälle ja täällä on sitten lisää kenttiä. KO Arena, eli jälleen kerran meidän täytyy mahdollisimman nopea saada tuhottua kaikki möröt. Katsotaan, minkälaisia vihollisia täällä on tällä kertaa. Ja yleensä mä oon tosissaan tykännyt mennä ihan perinteisellä tulikukalla. Otan sen nytkin. Mutta, no joo, mennään vaan tulikukalla. Se on sellainen peruskiva. Toi kuplais varmasti kanssa hyvä. Oiskaan noita saanut tuhottua tuolla Musta tuntuu, että mä haluan ottaa uudestaan tää. Uusi yritys, saako kuplalla tapettua noita? Okei, ei näköjään. Joo, meidän täytyy... Niin, meidän täytyy houkutella noita lampun alle. Ja... Tule tänne valaisimen alle. Sitten pysy siellä. Ja nyt me vedetään vähän tätä lamppua. Oh, hidasta. 26 sekkaa meni. Täällä on vielä monta huonetta. Täällä on 4 huonetta yhteensä. Tää oli vasta ensimmäinen. Oh no, tässä lähtee henkikin pian. Henki! Otetaan äkkiä kuplapallo. Nois. Putkilua päin ja minne me sitten seuraavaksi suunnistetaan. Okei, täällä on näitä peikkioveja. Aa, me ollaan täällä taustalla. Oija! Sinä. Ja siinä oli kaikki. Hyvä.
Se on aikalailla taas se 100 sekuntia, joten kiiruhdetaan vielä viimeinen, mitä vihollisia täällä mahtaa olla. Ah, näitä. Nyt tulee edukseen tää kupla. Sieltä. Oi, hieno shotti. Loistavaa. Tää oli nopea. Me saadaan 81 sekkaa. Tän täytyy kyllä riittää. Noin. Loppupeleissä aika tiukalle sekin meni. Et kyllä toi niinku aikaraja, mikä on annettu, on ihan silleen niinku järkevänlainen. Hyvä. Jännä, että se otti kuvan tästä alkuhuoneesta. Noni. Sittenpä sitten. Meillä on sopivasti näitä Wonderseedejä. Me päästään tänne seuraavaan kenttään. Ollaankohan me kohta jo tämän maan lopussa? Okei. 4 tähteä. Final Uncharted Area. Poison Ruins. Poplin. We finally made it all the way down here. I can't thank you enough for all your help. I hope everyone's still okay. We need to be careful here. Oh, okei. Okay. Onko tää sittenkin tää maa viimeinen kenttä? Tässä ainakin vähän vihjataan sinne päin. Ainakin täällä on koopia. Mhm. Niin täältä aina avautuu sit uutta. Niin, totta. Mä vasta nyt jotenkin tajusin, että tämän maan yksi teema on nimenomaan tämä, että me ei päästä etenemään kentissä ennen kuin me saadaan ratkaistua se joku mysteeri sieltä. Ah, niin tänne pitääkin mennä. Siihen oli onneksi tulossa just kolikokki selittämään, että tipottaudu. Toi Indiana Jones-meininki. Tai mistäpä minä tiedän, mä en oikein kattonut Indiana Jonesen. Aa, niin. Nää vedet menee ylöspäin. Ja meidän pitää tarpeeksi kovaa vauhtia, että me edetään. Sain äsken postia, sen takia käännin katsomaan, mitä tuolla näkyy tuolla oikealla. Ei jäädä nyt kiinni tuohon purppurakoineen. Meidän täytyy edetä tarpeeksi nopeesti. Olisiko täällä ollut jotain? Siellä olisi ollut vähän jotain. Okei. Okay. Ei hajua, oliko tää niinku oikea suunta. Oi! Herran tähden. Nopeutta meillä on ainakin ollut ihan tarpeeksi. Mutta se, että missataanko me jälleen kerran jotain olennaista, on se kysymys. Tää ainakin näyttää niin kuin olisi ylin putki. Okei, kenttä jatkuu. Mä yritän nyt erityisesti tarkkailla, että onko täällä jossain jotain epäilyttävää, mistä saattaisi löytyä jotain. Leaving so soon, ei. Me ei onnistuttu taaskaan. Niin kuin huomaatte, selvästi kenttä jatkuisi vielä tonne oikealle. Mä veikkaan, että täältä taas saadaan se ihme lima, jolla päästään menemään seinistä ja katoista. Koska tuo selvästi vihjasi, että meidän pitää mennä tuosta yläpuolelta. Joten mennään takaisin etsimään. Tai jutellaan ensin tälle. Niin se vihjaa, että sensorpatki olisi hyvä. No joo, siinä määrin kieltämättä, että täällä on noita salaisuusjuttuja, mutta ei mä silti tykkää tätä sensorpatkia. Mennään takaisin vaittiin. Olisiko heti tuolla alussa ollut jotain? Joo. No, sieltä löytyi vaan yksi. Kun tuolla näkyy juttuja, mutta sinne ei vielä päästä. Nyt me halutaan kyllä löytää se Wonderseed sitten. Nyt silmä kovana. Jos huomaatte sen, niin sanokaa missä. Siitä on paljon hyötyä. Kun tohon limaan otettiin kontakti, niin sieltä saatiin tää. No ei ekana olisi tullut mieleen kyllä.
oltiin aika onnekkaita, että löydettiin tää. Ja nyt kattokaa tätä. Päästään tän... oletan, että täällä ylempänä voi olla kivempiä asioita. Ei! Mäkö tein pyllyplätsin vahingossa? No nyt ei syöksytty sentään kuolemaa. Väistöliike. Tää on ihan sairaan kiva ability kyllä. Ja seuraavaksi me halutaan päästä tänne. Tän avulla aivan sairaan kiva tutkia kyllä näitä. Sitten täällä näkyy olevan joku tyydyttävän näköinen onkalo. Oh! Aina välillä pelottaa, että noi murskaa meidät, mutta ilmeisesti nyt ei näin käynyt. Täällä avautuu toinen tällainen oikein symppiskolo. Ja joko täältä löytyy hiljalleen... Aa! Ei vitsit, nyt on kunnon Mario Galaxy-meininki. Ihan sairaan kiva. Ja tänne ylös kun mennään, niin onko se nyt niin, että täällä oli sitten Wonder Seed? Okei, tää on niinku niin Mario Galaxy kuin voi olla. Ei vitsit. Tää on yksi upeimpia juttuja kyllä. Nää on niinku planeettoja, jotka kiertää aurinkoa. Sieltä. Ja sinne keskustaan muuttuu Wonder Seed. Todella nerokas. Tää oli ihan yksi parhaimpia näistä. Ja enää painovoima ei ole meidän puolella. Nyt meidän täytyy pomppia tänne punaiseen putkeen. Ja täältä me päästään aina lipputankoon saakka. Hyvä kenttä ja hyvä teema. Mä en voi uskoa, että mä en ekalla pelukerralla silloin tajunnut tämän maailman teemaa. Mutta selvästi se oli se, että ne kentät täytyy mennä läpi sille, että löytää sen Wonder kuka se salaisuuden, jolla päästään sitten etenemään. Koska nyt oli jokaisessa kentässä tässä maassa tyyli, että me ei päästykään etenemään. Tosi kiva. Operation Poplin Rescue. Jaha. Täälläkin on kuitenkin asioita, mitä pitää tehdä. Jaha. Me ollaan jälleen kerran limamölliä. Tänne ylös pääsee meneen. Oh, toi on niin tyydyttävää. Hui. Mario comes for the rescue. Ja täällähän ne pojat on. Wow. We have been rescued. Näin on. Jaha. Ai te löysitte sen. Ai tää on viimeinen ihan niinku viimeinen kenttä. Ei vitsit. Me päästiin läpi tää maa tässä videossa. Hyvät ihmiset rakkaat, me saatiin jälleen kerran Royal Seed. Tydyy. Elikkä tän jälkeen Bowserilla on vaan yksi sellainen piranhaplantti. Hei, kattokaa meidän Mining Poplin ystävä. Let's head home. Symppikset. And so, Mario's party saves the Mario Party mainittu. Fungi mines from a dire fate. With the fifth Royal Seed in hand, there is only one left to recover. The final Royal Seed is said to be among the molten pools of deep magma bog. Good luck, your highness, and good luck, Mario. You must meet his challenge. Jotenkin eeppiset noi tekstit. Mä voisin kuvitella tuohon sellaisen perus lastenohjelma kertoja äänen, joka lukee noin. Selvästi sellaista tunnelmaa tuossa ollaan myös haettu. No siellä. All right, let's return to the Petal Isles.
Matkaan siis. Hajaa! Kummallinen Mario-ääni. Ja jälleen kerran Petal Islesille ja täällä nautitaan taas Bowserin murenemisesta. Äijä sulaa hiljalleen kasaan. Mitä? Eikö minun suunnitelmani ollutkaan täydellinen ja aukoton? Tässä kohtaa kannattaisi olla jo vähän huolissaan. Eikö se tosissaan voisi jotenkin vähän nopeuttaa tuota sen homma? Tuolla on taas tollanen poplini riehumassa. Onko ne taas terveisiä? Ah, ne on jälleen kerran terveisiä Captain Toadilta. Voi pojat! Täällä tulee olemaan muutama kenttä, jotka täytyy läpäistä ennen kuin me päästään viimeiseen maahan ennen tätä maata, Bowserin maata. Mutta toivottavasti olette jälleen kerran ensi videossa messissä. Me jatketaan siellä taas jälleen kerran Mario Wonderin parissa. Tää on ollut ilo pelata täällä YouTubessa tätä teille, olla teidän kanssanne ja niin edelleen. Joten toivottavasti palaatte jälleen kerran seuraavan videon parissa. Nähdäänpä jälleen kerran siellä. Morjes!